Hyvän näkö. Helvetti hyvä. Kään. Jumalauta. Ei ne voi kukkaan. Ei. Alkuun. Se oli hyvä. Kyllä saamaan. Niin. Vittu. Mitä vittu? Ei saanutkaan olla tuolla metässä. No niin, keisari sitten. Se on tuolla ojassa. Pilvitähti. Kiitos, siellä ei ole mukava olla täällä. Meni syvälle. Mehän heittämään. No niin, ite maisteri. Tuo. Mitä? Miltä tuntuu? Entä ite? Tuohon väliin. Tästä lampusta mitä tuntuu. Se on OB. Se oli tuo pyörätieopera. Oh. Kiitos. Mistä